Pasi Kauhan näppeihin, Sarcevic Kauhalle ja sitten Glover. Näyttävän yhdistelmän päässeeksi 55-59. Yritäkäs mitään tässä aikaiseksi. Menettää sitten Gloverille. Taitaa olla 5. vai 6. riisto Gloverille, mutta blokkiin kuitenkin Dantzler ja sitten virhe, kun Kumpulainen. Korihahden aikalisia kun katsoo, niin Gerard Lee näyttää ainakin pelien aikana olevan kohtalaisen pienessä roolissa. Eli kyllä siellä Jyri Lehtonen se kaiken puhuvoimaa hyvä. Pekkola pidempi ja vahvempi kuin Lehtilä. Darius Glover kirmaa nyt korille, nostaa pallon sisään. Lehtilä puolustaa Vesa Mäkeläistä, joka antaa oivan passin Gustafssonille, joka ei saa kuitenkaan palloa koriin. Shiloh. Darius Gloverille. Glover tuli Kaarina Nuranen Divarin joukkueesta Uudenkaupunki korihaihin tuossa kesken kauden, kun nyt Mäkäläinen rikkoo korin alla Gloveria. Vesa Mäkäläinen ensimmäinen virhe. Vähän lähteekin siitä sitten heti vaihtoon. Janne Rekola tulee sisään. Rekola kolmanneksi eniten onnistuneita kolmosia Lahtelaisessa joukkueessa tällä kaudella. Darius Glover heittää vapareita. No, tuossa saattoi olla torjunta puhdasta tai sitten ei, mutta perusvirhe oli siinä, että heikon puolen puolustus oli aivan liian kiinni omissa miehissä ja siellä korin oli siitä, että helpohko harhasyöttö. Bosnialainen Bojan Sarcevic. Pallo Shilohlle, sitten Stokes. Kumpulainen 3 pisteen heittovuorossa ja menettää pallon. Laine. Ja vähän onnekin kerran pallo päättyy sinne hyökkäyskorin alle, mutta ei vieläkään koriin ja nyt Glover ottaa sitten isännän jälkeen levypallon haltuun. Esimerkillinen puolustukseen paluu kuitenkin korihalta, että 3 miestä juoksi täysin ja tässä oli jo vapaa paikka, sieltä tulee ensin Shiloh, sen jälkeen Glover ja sieltä vielä sitten Sarcevic ja myöskin Stokes oli siellä. Hyvin tuli herrat puolustaa. Ei ollut kauhean kiinnostunut tuosta pallosta. Glenn Stokes lähtee ajoon, häntä rikotaan ja pallo kuppiin Vesa Mäkäläiselle. Siitä toinen virhe. Eli Amerikan lisää on ehkä jopa keskivertoa enemmän kuin Rintala leikkaa korille ja lyö pallon sisään. Siinä pelasi isot miehet näti. Stokes. Gloverille hyvä syöttö, juuri oikea paikkaan ja Glover pääsee nostamaan siitä kakkosen aika lailla. Otti keskiviikkona jo 5. peräkkäisen voittonsa Korisliigassa, varmistaen playoff-paikkansa jo ennen tämän illan viimeistä kierrosta. Meillä on niin hyvä drive päällä, että lisäksi vastustajansa Joensuun Katajan tylysti kesälomalle. Päävalmentaja Jyri Lehtonen voi ratkaisupelien kynnyksellä hengähtää, sillä Korihaiden terveystilanne on vihdoin kunnossa. Suurin asia on ollut se, että me ollaan saatu joukkue terveeksi ja sen jälkeen ollaan päästy